Päivä. Lähdetäänpä testailemaan kotarilla. Pikku lenkkiä. Ei oo tullut tuolla paljon ajeltua. Eikä tullut tällä mikillä testattua, että miten tämä toimii. Eikä tällä telineellä eikä tällä kypärällä. Niin käydäänpä testaamassa, miten kotari toimii. Se on pitkään seisonut taas parkissa, niin käydäänpä kokeilemassa. Päästäänkö me sillä mihinkään liikenteeseen. Vähän semmoista opettelua on taas tämä ajaminen. Ei oo tullut paljon ajettu, mutta ei sitä opi, jos ei aja, niin käydäänpä testailemassa. Se vähän kuulostaa sammuva. Käydäänpä kokeilemassa. En tiedä yhtään osoittaako kamera oikeaan suuntaan, mutta sepä näkyy sitten. Ei muuta kuin lähdetään kokeilemaan, miten kotari liikkuu. Vähän kylmä kone on nyt. Ja tuntuma on tosi vähänä tähän moppoon taas, niin että saa näköjään mökkeen ja ajetaanpa sievästi tästä. Katsotaanpa minkälaista maastoa täältä löytyy, vai löytyykö täältä mitään. Ja päästäänkö täältä takaisin. Mökkien kohdalla kannattaa aina ajella hiljaa, niin ei tuu sanomista kellään. Että ajetaan hirveetä vauhtia. Tässäkin on 40 nyt mittarissa, niin ei kenelläkään pitäisi olla sanomista tähän vauhtiin. Katsotaan päästäänkö johonkin hiekalle ja miten se hiekalla liikkuu tämmönen mopedi. Tulos uimaranta. No siellä olisi voinut käydä. Käydäänpä kattoo sitten, että tullaanko takas tullessa sitä kautta. Täällähän on näköjään satanut vähän vettä. Tosiaan kaksipuolikkallakin pääsee ihan ajelemaan puukaavasti eteenpäin. Tosiaan kärryllä toi mopedi, tällä ei nyt oo, tämä ei oo mikään semmonen matkapyörä. Niinku varmaan kaikki tiedät. Oho, täällähän näköjään vähän vesiesteet. Sotketaan kamppeet ja jospa tämä ei mihinkään pihaan mene, että mä en tiedä. Jos menee, niin käännetään takaisin. Täällähän alkaa maisema paranemaan. Tuonne ei pääse, niin mennään tänne. Oho, sinnehän tuli aika syvä rapako. Ukkosella ei saa olla liikkuminen omalla vastuulla. En mä tiedä oikein kenen muun vastuulla täällä liikutaan yleensä. Että sanoisin, että omalla vastuulla sitä aina ollaan liikenteessä. Tuolta ei taida päästä mihinkään. Käydäänpä kattoo tänne päin. Tuonne lähtee kivan näköinen hiekkatie, niin mennään tänne. Tai eihän tämä hiekkatie, kun meitä läpi. Oho. Sehän mennä settää satulasta. Tuonnehan pääsee ajelemaan. Pikkusen säitän tätä kameran kulumaa. Tai yritetään ainakin, jos sais pikkusen ylemmäksi sitä, se on nyt vähän alastua. Käydäänpä tuolla hiekalla ajamassa, miten tämä liikkuu tuolla hiekalla. Jospa tästä kamerasta nyt vähän selviää. Eihän tämä nyt ole oikein mistään kotoisin nämä mun ajelut, kun nämä on tämmöstä harrastelua, mutta tästähän mä sitten näen, kun kehittyy, jos kehittyy.
Vaikea ajaa täällä, kun ei tiedä, että mihin tämä menee tämä. No eihän tämä näköjään mene mihinkään. Mulla on tulossa tiekokous, niin en lähde nyt mönkimään kovin tuonne suolle. Tuo näyttäisi ihan mielenkiintoiselta ajella tuonne. Kyllähän tuonne varmaan pääsis, mutta ei mennä nyt kuitenkaan sinne, kun mulla on kokous tuossa tulossa, niin tämä olikin tämmönen vähän lyhyempi tämä hiekkapatikka tässä. Mutta kevyesti menee kyllä hiekasatamaan ja täällähän näyttää mukavalta pätkältä. Näyttääkö jo liian mukavalta, kun tulee mutkatkin vastaan? Oikeinkin siistiä pätkää ajella. Ois vaan aikaa nyt ja enempi, niin ois nähty. Semmonen vähän 20 astetta lämpöä. Aurinko mukavasti lämmittää. Ei sieltä saa mitään semmoista ihan näppärä keli ajella kyllä. Hyvä ilma, ei oo vielä kuuma. Ja eikä varmaan tuukkaan aina mun ajoilla, kun on tämmöstä hienoa tietä, niin mutta pitää opetella ajamaan tämmöstä hienoakin tietä jossakin vaiheessa, niin voi ajella sitä huonompaakin tietä joskus. Mihinkähän tuo menee? Käydäänpä pikkulenkin. Tänne on auto mennyt, niin käydäänpä katsomassa. Ai tännehän menee joku tie. Käydäänpä katsomaan, onko täällä joku mökki vai mikä täällä. Ja täällä on joku mökki vissinkin. Eipä mennä toisten mökille, sillä piippu näkyy, niin ei mennä sinne. Vaan käännytäänpä ympäri. Tuo peilikin kääntyy ympäri. Nämä oli surkeat, nämä peilit näkyy. Oliko tossa joku merkkikin, että sinne ei saa mennä? Ei sinä kielet. Uimapatja. Tuollahan voi reenata hiekka-ajoakin näkyy. Ei mennä nyt sinne hietikolle. Kuitenkaan reenaamaan vaan. On se vähän liukas tuo rengas, kyllä tuo takarengas pitää laittaa uusiksi ihan selvästi. Ei tulla oikein tee mitään. Se vaan meinaa sutia joka välissä ja ei se oikein tuota pitoja oo tuossa. Mutta sehän on toisaalta ihan hauska silloin, kun siinä ei oo pitoja. Tuostakinhan pääsis jonnekin. Mennäänpä tänne ensin. Katsotaanpa sitten karttaa jossakin vaiheessa, mihin tuo olisi mennyt tuo tie. Näyttäis kyllä mielenkiintoiselta tietä ja tuo näyttää kyllä kans. Onhan näissä vähän eroja näissä poppoissa, jos vertaa Hondaan, niin eihän Hondalla pysty tämmöstä ajamaan. Siis tuolla mun XL:llä, Transalpilla. Tai pystyy varmaan joku, mutta minä en pysty. Ja tällähän on niinku lasten leikkiä tämä ajeen. Käydäänpä täällä kääntymässä. Mukavia hyppyjä tuossa. Sais olla vaan pitoja vähän enempi. Meinaa sutaata vaan. Välillä pitää muistaa katsoa, että tuleeko autoja takaa. Ettei oo ihan tässä tien tukkeena kuitenkaan. Sehän nostaa keulojakin, kun sopiva hyppy tullut. Tuo keuliminen ei oo kyllä ollut ikinä mun juttu. Mä en oo osannut koskaan keulia.
En mopoa aikana eikä koskaan muulloinkaan. Nyt tultiin vissiin tämän tien päätyy. Tämä on vähän isompi tie. Ja tästä voisi ehkä lähteä tuonne vasemman suuntaan. Tänne suuntaan. Katsotaanpa karttaa ja kokeillaanpa sammuttaa ja lähteekö tämä käyntiin. Kun tämä on vähän kuumana Nirso lähtemään käyntiin, niin nythän se kannattaa kokeilla, kun me ollaan autosta vähän matkan päässä, niin testataanpa. Katsotaanpa vähän karttaa ja sitten jatketaan matka. Otetaan vaikka limppari ja hörppy tuossa, niin pysyykö se pystyssä vai pitääkö me heti jatkaa matkaa? Tuossa on ainakin kivi tuossa. Pitäis tähän tehdä kunnon jalaka. Joo, ekat siinä kun pikku tauko ja tuolla meni palokärki vähän näytti silti. No niin, pikku tauko pietty ja vähän kahtelin karttaa tossa, niin mulla olisi yksi visio, mistä voisi päästä eri reittiä ajelemaan sitä takaisin. Ei se huono reitti ollut tuo äskeinenkään reitti, mutta kokeillaan mennä kuitenkin vähän eri reittiä. Tuotakin voisi ajella ees taas tuota äskeistä reittiä. Itse asiassa laitetaanpa vielä kypärän remmikin, sehän vielä unohtuu. Se on kuitenkin aika tärkeää, että jos johonkin törmää ja tulee äkkipysähdys, niin se kypärä pysyy päässä. Että se remmi ei ole turhaa. Mä en itse tästä D-solesta oikein tykkää. Mulla on se soin kypärä, se toinen, missä on kunnollinen pikalukko, niin se on mukava laittaa päähän, kun se on niin nopea. Mutta tätä D-lukkoahan tosi moni kehuu ja moni haluaa nimenomaan tämän D-lukon, että mä ite en ole vaan siinä. En ole nähnyt siinä mun käyttöön semmoista vahvuutta. Mutta makuasioita kaikki. Ei muuta kuin jalustin paikalla ja laitetaan hana auki. Mä laitan tuo hana aina kiinni, kun tämä vähän tippasee bensaa. Nyt se ei vuotanut kyllä. Tässä se hetkeksi unohtui. Kokeillaanpa lähteekö se käyntiin. Sehän lähti käyntiin. Ei muuta kuin jatketaan matkaa sitten. Tykkään kyllä tämän mopo etujarrusta. Se on kevyt ja tosi tehokas. Toki tuo takajarru on tossa, niin kuin kaikissa mopoissa, niin sehän on semmonen laahausjarru, että sehän ei niin tehokas oo. Ja alkaa olla kulunut tuo rengas, niin kuin sanoinkin tuossa äskettäin, niin se pitää laittaa uusi. Tänä vuonna se on jäänyt tosi vähäksi tuo matka-ajo ja moottoripyöräily ylipäätään tänä vuonna. Ei oo tullut ajettua tarpeeksi ollenkaan, mutta ehkä sitä tässä jossakin vaiheessa ehtii ajelemaan. Nautitaan niistä jokaista retkestä, mikä tehdään ja ajellaan. Joku rattori on vuotanut tuohon vähän öljyä, näkyy tuohon keskelle. Tässä kohta pitäisi kääntyä vasempaan semmonen katkoviimanomainen tie. Siinä oli jollakin jäänyt telat tuohon. Katsotaan, tämähän näyttää kyllä kans ihan kivalta. Täällä on tämmösiä pohjaveesiä aluetta, niin pitää pysyä näillä merkatuilla paikoilla, ei lähdetä rämpimään tuonne pois tieltä. Äsken tuosta, eikö se ole vaan hiekkamonttu näköjään. Tuollahan näkyy olevan auto. Onko sinne joku tullut pysäyttämään megamandoliini, että täällä ei saa ai. Koirat on monesti semmosia, mikä pelkää tosi paljon ihmistä tai moottoripyörää, niin mennään sievästi. Näyttäis olevan koira tuossa. Hyvät huomiovärit on kyllä nyt ihmisillä päällä. Tuommoisia kyllä, tuosta tykkään kyllä tuommoista huomioväreistä. Nostetaan kättä, niin ei pahoiteta mieltä ja jatketaan sitten vielä vähän matkaa rauhallisesti, niin se koirakaan ei sillä säikö. Eikä aiheudu nuorekaan mielipahaa. Joo. Täällä on oikein mukava tämmönen pehmyttie ajaa. Ja tasakotarissa ainakin on aika hyvin tuo paino jakkaama sillä, että se ei tuo keula lähde viemään niinku ihan omia. Ainakaan vielä. Katsotaanpa viekö se kohti. Tässähän on oikeinkin mukavalla teillä menemään tälleen mummoa kirkkoon vauhtia. Eihän se kannata kovin kaahata täällä tietenkään. Ei ollenkaan. Sievästi kun ajaa, niin ei satu vahinkojakka.
Mihin täältä pääsee? Vai pääseekö täältä yhtään mihinkään? On tänne autolla menty, niin kyllähän tänne mopollakin on päässyt. Tämähän on hauskan näköinen. Oho, siinä oli hyppyäkin mukavasti. Tämähän on oikeinkin siisti. Ja vähän vauhtia pois, kun mutka tullut, niin ei tuu niin silmille. Joo, nyt mä luulen, että me mennään takaisin siihen, missä äsken ajettiin. Ainakin suunta on sinne päin. No on se siisti, kun körryttelee menemään vaan täällä yhtä kymppiä, niin nätti painaa, ehtii katsella maisemiakin. Tuossakin tuli tuommoinen tie. Mielenkiintoisen näköinen tie. Tuossa olisi ollut varmaan se tie, mitä mä etin silloin tuolla aluksi. Pikkusen keulannostoharjoituksia ja täällä oli se uimaranta jossakin, niin käydäänpä kattoo sitä. Täällä oli Valkiaisjärvi. Täällähän näkyy olevan laavuja. Kaikki. Käydäänpä kurkkaamassa mitä se näkyy. Jos tämä pysyy pystyssä. Pysyy se siinä sen verran. No kunnes se kaatuu, varmaan kohta rymähtää tuossa takana. Niin katsotaan mitä tänään lukee. Uimaranta ja vessa siistinä, nautitaan kesästä. Relletin kylän yhdistys ja Tuomiojan nuorisoseura. Joo, tämähän on siistin näköinen paikka. Täällä on tämmönen laavu ja makkaranpaistopaikka ja penkit on niin siistin näköinen. Ja näillä leveyksyillä niin näyttäisi ihan kirkkaalta tuo vesikin oleva. Mökkejä tuossa vieressä ja uimaranta tässä. Onkohan tuolla pukukopit on varmaan tuolla. Huussi on tuolla kauempana, niin tuolla on varmaan pukukopit. Eipä meidän lähetä pukukoppeja kuvailematta. Jokainen uiskentelija voi sitä itse käydä siellä vaihtamassa kamppeita. Kato, täällä on tämmönen kivi. Ne on näitä Finstone. Taitaa olla. Kerro löydöstäsi Facebook Finstones. No, mä kerron tässä videon muodossa, että se on nyt löytynyt, niin täällä olisi tommonen. Finstones, se on vähän semmonen uusi juttu. Siinä on pienempi laavu. Koirille oma laavu näkyy olevan siinä kanssa. No niin, nyt meillä on varmaan mopon kanssa käyntiin lähteä ongelmia, kun se on tähän asti toiminut hyvin. Mutta joo, nyt me tiedetään missä me ollaan kuitenkin, niin eikä siinä koko kelpa saada se käyntiin ja jatketaan matkaa. Vaihe vappaalla ja jos se mennään. Joo, tämä se tekee välillä. Lähtihän se kun tarpeeksi houkutteli. En tiedä mikähän tuon tekee. Jos joku tietää mikä tuon tekee, niin kertokaapa. Onko tuo joku kotari ominaisuus? Se oli semmonen paikka se.
Niin tässähän oli edelleenkin näitä mökkejä, niin aitanpa hissun kissun tästä. Peilit on näköjään vähän semmoset, että ne ei tykkää tarinasta, no Temun peilit. Ei ne ollut kalliita. Mä yritin tilata 3 peiliä tähän, kun meni rikki yksi ja tässä ei ollut uutena, silloin kun mä ostin tämän, niin oli vain 1 peili, niin mä ostetaanpa toinen ja sitten se ehti mennä rikki se toinen, niin mä ajattelin ostetaan 1 varapeili ja tilasin Temusta 15 € oli hinta ja tilasin 3 peiliä sitten, niin sieltähän tuli 3 paria peiliä. 3 paria peilejä, mutta minä ainakin ajattelin sieltä liian kanssa pärjää, niin nyt niitä on sitten vähän särkymään varaa niissä. Mutta en tiedä, ne on vähän sen verran surkeita peilejä, että noitahan pitäisi oikeastaan jo tahalle jo alkaa särkemään, että ei oo niin semmosia huippupeilejä. Käydäänpä sitten ajamassa tuolla päin, tuollekaan ei ollut kielletty ajoa, niin käydäänpä täällä päin ajamassa, mitä täällä näkyy. Ja pääseekö tuossa oli 1 mökki oli kartan mukaan, mutta pääseekö siitä ohite? Ainakin kartassa näytti siinä, että sitä jatkus uraa eteenpäin. Joo, tuonne se mökki menee, joo, sillä on umpikujan merkki, mutta tänne ei oo näköjään kielletty ajoa, niin käydäänpä täällä vielä pyörähtämässä mutka. Ja no ainakin vielä on hyvin pelannut tämä mopeedi. Paitsi tuo 1 käynnistyminen oli vähän pitkä, mutta tässä on ollut vähän semmoista. Niin kauan kun tämä lähtee käyntiin, niin ei tässä mitään huolta eikä hätää silloin. Oi, sehän löi. Mutta juuria pitää muistaa katella, kun ne välillä vähän yllättää nuo juuret. Jos kattelee maisemia tässä, niin toki sitten jos alkaa oikeesti ajamaan, niin sittenhän pitäisi katsoa tuota tietäkin eikä tuota maisemia. Oho. Täällä on kyllä siistin näköistä polkua ajella menemään. Paran kyllä viimeisen päälle maastua. Nytkö pitäis vaan malttaa kääntyä takaspäin, mutta siinä oli mukava juuri. Niin siisti tie ajella, että eihän täällä malta mihinkään kääntyä takaisinpäin. Täällä on näköjään auto, niin otan tuolla vauhtia pois. Mutta joo, täällä oli kyllä hienon näköistä ja ei tullut lähellekään kaikkia teitä ajettua, että täällä kyllä varmasti riittää vielä paljon nähtävää täällä kyllä. Täällä seutu. Kommentoippa sinä videolle, ootko sinä käynyt täällä ajelemassa ja miltä tämmönen näyttää, tämmönen sotku. Ajellaanhan tuossa autolla ja laitetaan mopo kyytiin ja mä voisin näyttää, että miten sijoitan 2 liinalla mopedin kyytiin. Todennäköisesti se epäonnistuu se sidonta, kun yrittää sitä kuvata videolle, mutta jos ei tässä näy sitä sidontaa tässä videon lopussa, niin se on varmaan epäonnistunut sen täysin. Ei, mutta kun epäonnistuminenhan pitää nimenomaan näy. Eli jos sitä ei näy, niin se on varmaan mennyt ihan putkeen ja siinä ei mitään nähtävää.
kyllä menee kevyesti verrattuna Honda. Aivan niinku. Onhan toki kuutiotilavuuksissakin melkein 500 eroa, mutta painossa se ero on niinku huomattavaa. Tässähän on melkein sama teho tuon Hondassa, että tulinkohan mä tästä antaa pään, kun ei tässä muista. Tulin mä tähän. Mutta joo, täällä on hyviä marjamaita. Marjamaita varmasti missä marjasta on. Ja ajella mopo. Kyllähän tänne mettään ääntä mahtuu. Ainakin minun mielestä. Minua ei haittaa ainakaan yhtään, jos joku ajelee metänsä ja pitää hauskaa. Kommentoppa sinä, haittaako sinua, jos joku ajelee metänsä ja pitää metänsä hauskaa. Niin onko se sinulta pois ja tuntuuko se sinulta pahalle semmonen homma? Otetaan totta kai kaikki muut käyttäjät ja ihmiset huomioon ja eläimet huomioon, ettei aiheuteta vaaraa muille. Tietenkään. Ja aina kun ihmisiä, niin vauhti pois. Ihan vaan sillä, että jos se lähtee kirjoittaa just siinä kohdalla ja muutenkin on se tympiä, jos joku ajaa 100, eikö 60, 60 ohiten vierestä, niin on se tympi. Joo, mutta tämä oli tämän näköinen reissu nyt ja minä alan mopedia laittele kärry. Kiitoksia, kun olit mukana katselemassa tämän reissun. Laitetaanpa mopo kyytiin. Nyt on 322,2 tuntia ajettu tällä mopolla. Mä en ole tätä mittaria oikeastaan koskaan sen kummemmin käyttänyt. Mä en tiedä, miten tämä toimii. Tuosta tapahtuu jotakin. Tuosta kierrosaikoja saa näköjään. Tuossa on kokonaismittari 8538. Joo, noista en tiedä, en tajua yhtään mitään näistä. Eikä mun tarvitse tietääkään näistä. Sen kun on. Ehkä me laitetaan tuo kilometrit tuohon näkyviin, niin voidaan sitä seurata sitten. Joo, eikat siinä. Mopoa sitten seuraavaksi kyytiin ja sitä rattaa poispäin. Noin. Nyt se ei liiku sitä taaksepäin kiviä eikä eteenpäinkään. No, nyt se pystyy siihen. Mopo on kyyvisä ja sillä on kivi tuolla jarru levy ja palan välissä ikävästi, niin tuossa on nyt jarru jumissa. Se tietää sitä, että on pitää tehdä pikkusen remonttia tuohon. Remonttia pitää mökillä tehdä. Pitää katsoa nuo jarrupalat tuosta pois. En tiedä mikähän sinne on oikein väliin mennyt. Jospa mulla olisi sen verran työkaluja, että saisin mökillä käytettyä nuo jarrut auki. Se on vähän ikävä, kun tulee tuommoista harmia, mutta se on semmoista, se kuuluu lajiin aina jotakin. Aina jotakin tapahtuu. Tässä on, että liina tulee tuolta, heittää ympäri tuosta lenkin, toiselta puolta ympäri ja sitten kiristyy tuonne. Ja se on tukevasti siinä. Sitä voi heiluttaa kun se on. Tästä voi kaataa vaikka koko kärry
jos haluaa. Mutta eihän meillä, sehän ei ole tavoitteena. Ja sitä takarenkaasta on veto taaksepäin, niin se estää sen taaksepäin menon ja luovettaa aavistuksen eteenpäin, niin siinä on eteen taakse veto on ja sitten se painaa keulaa alaspäin. Mulla on vaihe vapaalla tässä nyt. Kuulin jotakin semmoista huhua, että vaihetta ei kannattaisi pitää päällä. Että se voi kuulemaan sitä vaihteistoa rasittaa, kun se nyt kyy ees taas. Mutta eiköhän se ole tuossa ajossakin aika kovalla rasituksella tuo vaihteisto, niin siihen en osaa ottaa kantaa, että miten se sen kanssa käy. Mutta tämä on minun tapa sitoa kiinni. 2 liinalla onnistuu. 3 liinalla voisi olla toiselta kanssa järkevää, että täältä etupumpuista veto eteenpäin molemmin puolin. Ja sitten takarenkaasta taaksepäin veto. Se, että onko takarengas tehty sitä varten, että siitä kiskotaan sitä taaksepäin tuosta vanteesta. Kyllähän sen pinnat niin rasittuu siinä muun muassa. Että ehkä kannattaisi olla vaikka tältä rungosta kiinni. Mutta nyt se on tuosta takarenkaasta kiinni ja se kyllä varmasti menee siinä. Että ei muuta kuin bensakanisteri sitten sijoon vielä kiinni tuohon ja sitten lähden ajelemaan autolla. Ensin ajetaan takavetosella ja sitten ajetaan nelivetosella sen jälkeen. Mutta ei mitään. Näihin kuvia tunnelmiin. Kiitoksia. Se on morjentees.